Kun olin nuori kokki, ensimmäinen oppi-isäni sanoi minulle, että jos veitsi on tylsä, niin tylsyyttä on myöskin muualla. Senpä jälkeen olen itse opetellut veitseni teroittamaan, ja tylsyys on hävinnyt niin päästä kuin veitsestä. Jos veitsen leikkaava kärki muodostuu pyöreäksi, silloin veitsi on tylsä. Näin ollen veitsestä pitää hioa tätä kärkeä silmällä pitäen kaikki tämä pyöreys pois ja saadaan tämä kärki teräväksi. Ja mitä leveämpi tämä kulma veitsellä on, niin sitä pidempään veitsi pysyy terävänä, mutta mitä ohuempi tämä kulma on, niin sitä terävämpi vastaavasti veitsi on. Vesitahkohan on luonnollisesti ystävällisin teroitusväline. Teroitetaan mitä työvälinettä tahansa. Kirvestä, petkelettä, veistä, puukkoa, niin edelleen. Tänä päivänä on markkinoilla timanttikiviä, joissa on teollisuustimanttia kovan teräksen pinnassa, ja tämä on sitten tahkosta seuraava. Tällä kun työnnetään kerran työvälineeseen, niin tavallisella hiomakivellä saa työntää 6 kertaa, jotta terävyys vastaa samaa. Perinteinen teroitustapahan on se, että me kostutamme rätin tai nahkan ja laitamme sen sitten leikkuulaudalle ja sen päälle asetamme hiomakiven. Ja tässä on ideana se niin, että lauta ei saa liikkua, alusta ei saa liikkua eikä kivi saa liikkua. Timanttikivi saa olla kostea tai kuiva, ja sitten kun lähdemme terottamaan, niin tärkeintä on se, että käsi on niin vakaa, että se hankaa koko aika samassa kulmassa tätä veitsen terää. Hiotaan pääasia, että hiotaan ja kulma ei liiku tällä tavalla. Jos katsotte tuolta sivusta, laitatte kaverin katsomaan tuolta sivusta, kuinka paljon teillä veitsi tekee tätä liikettä. Jos se tekee liikaa, niin veitsi ei teroitu, vaan sivusta tulee pyöreä. Minun levottomat kädet ovat sen puolesta ikävät, että paremman lopputuloksen saan, jos minä painan tämän veitsen tähän pöytään kiinni tukevasti ja hankaan täältä näin. Nyt siihen muodostuu tasainen kulma. Ja sitten kun veitsi käännetään näin päin, niin varotaan, ettei se työnnä tänne peukaloon, vaan hiotaan semmoisilla liikkeillä, että emme satuta sormea. Ja tämä jurina syö. Tätä ei tarvitse terävälle veitselle tehdä kuin 2 kertaa molempiin suuntiin tätä liikettä. Ja jos ei sillä menetelmällä saada riittävää terävyyttä tähän kärkeen, niin veitsi on ollut liian tylsä, taikka sitten tämä menetelmä ei hallita. Kärkiosa terotetaan sitten täältä erikseen, työnnetään täältä näin ja sitten työnnetään näin. Ja näin me saamme myöskin veitsen kärjen teräväksi. Jos veistä käytetään partaveitsenä, vuolupuukkona tai nylkypuukkona, niin silloin tämä kierre täytyy hioa kokonaan pois ja se yleensä tehdään sileällä puikolla. Nyt tässä minulla on pyöreä puikko, josta vastakkaiset sivut hion sileäksi 2-3 millin alueelta ja näin saadaan monikäyttöisempi puikko. Tässä nähdään kuinka tehokas tämä timantti on. Näin paljon se ottaa kovasta terotuspuikostakin materiaalia irti ja näin tämä pinta on tältä alueelta sileä. Puikkoa käytetään monella tavoin. Tärkeintä on joka tapauksessa se, että veitsi lähtee täältä tyvestä liikenteeseen ja tämä kulma, missä sitä vedetään tähän puikkoon, hipasee vain veitsen kärkeä ja muuttaa sitä kärjen kierrettä. Liike on alaspäin tällä puolella ja sitten se voi olla myöskin alaspäin tällä puolella. Ja jos halutaan, niin toiset tekevät tämän saman liikkeen niin, että ne vetää sen tässä näin. Ja tämä ei tarvitse voimaa, vaan kärkeä hipastaan. Taikka sitten voidaan vetää myöskin näin päin, jolloin kierre sulkeutuu vielä kiinteämmäksi. Ja vastaavasti tämä vastaa sitten taas vastakierrettä. Eli menetelmiä on monia. Joko näin päin, taikka näin päin. Jos haluan tähän terään hivenen kierrettä, vedän tähän uritettuun pintaan, eli ääni on tämä. Vastaavasti, jos haluan tämän sitten sileäksi, tämän kärjen, eli vuolupuukoksi, niin vedän tähän sileään pintaan.
Katsotaanpa sitten, kuinka tämä veitsi toimii. Otetaan paperi ja lähdetään täältä viiltämään. Ja jos se tällä tavalla viiltää, niin silloin veitsi on vuolupuukon terävä. Terävä veitsikin voi olla tylsä. Ja katsotaanpas tässä hyvä esimerkki. Jos minä haluan tämän veitsen terävyyden esille, niin tehdään tällainen viiltoliike, mutta jos minä painan tätä tomaattia, niin veitsi ei olekaan terävä. Jos haluat itse tutustua ja teroittaa näillä mainioilla timanttikiveillä puukkoja, veitsiä ja vaikkapa ongen koukkua tai piikkiä, niin 4-tuumainen on myynnissä verkkokaupassa nahkapussin kerran ja 6-tuumainen on sitten tämän mittainen.